Aapo, teetkö Pellen kanssa sitä OnlyFansia? Mä harkitsen sitä vielä, että en oo varma vielä. Mä saan niin paljon negatiivista kommentteja siitä, että se... Tai siis se tavallaan, eihän se nyt mitään ihmeellistä olisi niin seksin harrastamisessa, mutta... No, pitää katsoa. Tilanne, kummalta puolta väistä? Niin, mitä? Häh? Mitä sulla asiaa? Ei mitään, mutta eikö sun pitäisi tulla tältä puolelta? Mä olin tässä jalkakäyttö. Jos mä söis tänne päin, ei ajakaan. Mutta tuossa kaikki muuthan menee ihan oikein tällä. Niin, eikö sä oot tuolla toisella puolella tietä? Tuolla puolella? Niin. Mutta mä tulin täältä puolella. Tää on vaikeeta. Ajat aina samalla lailla kuin Suomen liikenne menee. Se on helppo neuvoa. Siellä on hyvä kunnossa. Kuin myös, ei se sullekaan mahdotonta. Kiitos, hyvää päivää. Kuin myös. Joku poika toi. Miksi Israel saa olla Euroviisussa? Eikö kaikkien maiden kuulu saada olla Euroviisussa? Kyse on laulamisesta, ei politiikasta eikä sodasta. Jos Venäjä on otettu sieltä pois sen takia, että se käy sotaan, miksi Israel ei ole? Niin kaikkien pitäisi olla sama olympialaisissa. Olympialaisissa kyllä. Se on joko Kyllä. Ootko ikinä saanut turpaa? Oon vaan muutamia kertoja. Yleensä ilman syytä. Itse asiassa joka kerta ilman syytä. Mä oon mua vituttanut. Tiedättekö kuka mä oon? Hyvä kysymys kuitenkin, mutta en kyllä tiedä. Ai te ette tiedä kuka mä oon? Ei. Oikeesti? Ei kyllä tiedä. Oikeesti? Tiedätkö sä kuka mä oon? No jos sä olisit joku merkitsevä henkilö, niin mä tietäisin. Ja sä et oo. Okei, sehän alkoi hyvin. Tiedätkö kuka tää on? En tiedä. Sulla on skitsofrenia diagnoosi Aurorassa 2019, etkä usko lääkäreitä. Ne sanoo Aurorasta, että sä oot kyllä Suomen tervein mies. Sitten mä olin silleen, että no, niin mä kyllä oon. Sitten oli, että no selvä homma. Oli kyllä käsittämätön tilanne. Tuo kaveri veti tuolla jopolla tuohon saatana tolppaa. Olisi kyllä ihan mukava joskus, jos joku haluaa tehdä joku nainen, joka ei ole parisuhteessa, niin olisi ihan mukava käydä tekemässä myös jotakin sillä tavalla, mutta ei ole varmaan mikään kauhean helppo lähteä livenä tekemään mitään. Mitä sä olet katsoa mun Heiluttelet siellä helikopteri. Helikopteria? Vai mitä sä oot? Miksi sä haluaisit nähdä, että mä heiluttelen helikopteria? Mitä sä ajattelit tehdä sinne? Onko jotain sensuelleen videoita? En mä sitä ottanut puhetta. En mä sitä helikopteria kyllä. No varmaan sisäänpääsymaksusta on hyvä aloittaa. Kyllä. Mä suosittelen kans sitä. Niin. Pitääkö maksaa tonne? Pitää, valitettavasti. Menisitko niin... Kun mä oon kyllä niin tunnettu julkis, että mä yleensä reenaan ilmaiseksi. Nyt mä suostun maksaa. Milloin Jyväskylän Mallin luokse skeittamaan? Eilen striimissä puhui, että alkaa nyt taas harjoittelemaan. Voisin kyllä käydä. Mä voisin olla yhteydessä siihen ja kysyä, että jos mä tulisin. Niin mä en tiedä ihan tarkalleen, että minkälaista sisältöä se tekemään. Viimeksi kun mä katsoin sen videota, niin se oli Japanissa pyöräilemässä. Se oli kyllä ihan niin mielenkiintoisen näköistä kontenttia. Puhun on naisia. Mitä sä oot? Sori, mutta sä ette halua sitä, nyt mä puhun teille. Häirittekö? Häirittä? Okei. Kukaan ei halua olla missään. No täällä on pitusti kaikkea transformaa. Joku oli pakko. Tuttu, en mä tiedä. No mutta oon mä niistä aika avoimesti niinku kertonut, että kyllä mä niinku... Kerro nyt vittu mullekin. Että kyllä mä siis naisen kanssa mä niinku haluaisin olla, että on mulla ollut niinku myös niitä transsukupuolisia niinku naisia elämäni aikana. Mutta en mä niinku ikinä vois kuvitella oikeastaan seurustelua kuitenkaan. Joo. Tai että kyllä mä niinku kuitenkin... Ei niinku lähde silleen, että voit ottaa ihan kotiin asti. Ei, että kyllä saattaa olla ehkä enemmän jossakin niinku, että se saattaa olla jotakin fetissi tai jotakin tommoista niinku... Sitä se varmaan.